No niin, morjesta vaan taas. Tänään jatkuu taas se päätet, mä teen. Viimeksi oli aika haastava tiimi, eli maksimipodit oli 100 tonnia, piti olla vähintään 4 liigaa ja kaikilla full cam. Tässä on niiden tykkäyksiä saanut kommentti ja me ollaan tehty sen sisältämä tiimi. Eli lähdetään tsekkaamaan pidemmittä puhetta, että millainen tiimi me ollaan saatu aikaiseksi. Ja by the way, jos on aiempia jaksoja, niin mekin me tsekkaamaan ne eka. Mä linkkaan tonne alas se viime jakson, niin pääsette paremmin mukaan tähän. Ensi jakson ei ole käytössä mitään rajoituksia muuta kuin budjetti. Eli maksimipodit on 500k, muuten sitä tehdään ihan mitä tahansa, ei tarvitse olla mitään montaa liigaa. Saa olla ihan mikä tahansa chemistry. Tykätyin kommentti voittaa taas, ja sen mä teen, mutta nyt siihen tämän päivän tiimiin. Eli tässä se on. Tämä on mun mielestä tosi hyvin suunniteltu tiimi, ottaa hyvin budjetin ja kaiken. Lähdetään vaikka formationista liikkeelle, eli 4-3-3-5. Se on ihan ok, se on toiminut Brasilian parhaaksi taktiikkaa. Se on, no niin kuin sanoin, ihan ok, mutta ei mikään mun ihan lempitaktiikka. LVnä meillä on Palomino, täällä mä en ole ikinä ennen pelannut, mutta tää on nopea, mutta muuta oikein ok. 6-9 shooting on aika huono, lisäksi vaan 3-3 skillit, joten en tiedä miten tää tulee toimimaan. CFnä meillä on Iparpo. Iparpon informia en ole testannut, mutta normikortti, se ei ole ihan yhtä OP kuin aiemmissa Fifoissa, mutta edelleen toimii. Ja sitten RVnä on Cuadrado. Cuadrado on tosi hyvä pelaa tässä Fifassa, nopea ja viritetään ne skillit. Ainoa heikko puoli on toi medium high, se siitä en hirveästi välitä. Sitten keskikenttä on Cuarin, Casemiro ja James. Kaikki loistavia pelaajia sekä oikeasti että Fifassa. James, sillä on hyvät longshotit, hyvä syöttämään kaikkea tällaista. Casemiro, yllättävänkin hyvä, siis overall, ei kerro kaikkea, tää on ihan kingi. Niin kuin oikeesti Casemiro on kehittynyt tosi paljon tällä kaudella. Sitten Cuarin. Cuarin on tosi tämmönen vahva, fyysinen, osaa vetää longshotia, aika täydellinen se, mä sanoisin. Mä en oo kauheasti tänä vuonna pelannut Cuarinilla, mutta silloin kun olen, niin on kyllä toiminut aika hyvin. Lähinnä syy, miksi en oo pelannut paljon, niin on se, että mä pelaankin Serie A-tiimeillä. Ja muutenkin Serie A:ssa on niin paljon hyviä keskikenttiä, on Nainggolan ja Marquise ja Pogba. Että Cuarin ei yleensä oikein tilaa, mutta tässä tiimissä sillä on hyvä paikka. RPnä meillä on Juventuksen siirtynyt Dani Alves. Dani Alves on noin high low, mikä on aika huono juttu. Nousee liikaa välillä, mutta muuten ihan solidi RP. Sitten topprekaksikko Naldo ja Felipe Santana. Siinä alkuperäisessä tiimissä oli Schalke-versio Naldosta, mutta hei, mutta löytyy tää jo klubista, tää on halvempi ja kaikki saa full chemin, joten siinä sehän se ja sama. Ja toisena topperina meillä on Felipe Santana, joka maksoi yllättävänkin paljon. Mä en tiedä, mikä tässä taustalla on, et ehkä se on siirtynyt johonkin joukkueeseen, mikä ei ole vaikka Fifassa, ja sitten jos enää pakoissa, en tiedä. Jos jollain on tietoa, niin kommentoikaa tonne alas. Tänä vuonna en ole pelannut yhtään Felipe Santanalla, mutta ne, jotka on pelannut 13, muistaa kuinka OP se siinä pelissä oli, siis ihan käsittämättömän kingi. Sitten maalissa on Inform Fairman. Tää on vissiin SIF vai TIF, en ole nyt ihan varma, mutta joka tapauksessa aika halpa, maksoi 23 tonnia vähän päälle, ja sitten LPnä vielä Tapia. En ole koskaan pelannut Tapialla, mutta siellä on 90 pace, ja ei oikeastaan muuta. Kaiken kaikkiaan tää tiimi on tämmöistä tosi hyvältä, todella mielenkiintoista tiimiltä, vähän vaihtelua, se on just tän sarjan idea. Jos teitä yhtäänkin sitä tehdä tää, niin tehkää ihmeessä. Joka tapauksessa me lähdetään nyt yhteen pelin tällä, ja katsotaan, että miten tää toimii myös pelissä. Ja tässä tuli päivän vastustaja. Siellä on Bundesliga, Serie A:ta, Roycea, Kroosea, Cuadradoa, Vidalia, Pogbaa, Nainggolan ja kaikkea tällaista. Tuo on suomalainen pelaaja, sillä on joukkueen nimi Penkki ja klubin nimi oli FC Voltti, joten jos katsotte tätä videoa sattumalta, niin kommentoi tonne alas. Tosi aika todennäköistä, että joku, joka ei oikeasti oottoi, niin kommentoi alas, mutta ihan sama, lähdetään nyt peliä ja katsotaan, että miten käy. Ja tästäkö tulee sitten Iparpo heti? Loistavaa, nyt. Iparpo, tästä vielä vetoharhautus, tästä veto, Iparpo, ja ei, huono veto, todella huono veto, oli pakko kääntää vasemmalle jalalle, ja ihme asennosta vetää vielä. Iparpolla oikeastaan toi ollut joka Fifassa sama ongelma, eli viimeistely, mutta se on aina tosi huono viimeistelijä, tosi se vetosta, että se käy mitään hyötyä, sen ymmärtää, mutta siis Iparpolla on helppo tulla, helppo päästä läpi ajoihin, mutta viimeistely onkin sitten aivan eri juttu. No niin, nyt sitä mennään, Iparpo, juokse, come on, tästä näin, taistele vielä, Iparpo! Pallo ei meinaa pysyä vaan hallussa. Ja mikä toi nyt oli? Siitä tuli hyvä syöttö yllättäen. Siis en mä tiedä mitä Iparpo touhus, mutta hyvä syöttö oli. Hätäili liikaa Casemirolla, ei olisi pitänyt vetää tosta. Olisi pitänyt ottaa haltuun ja pommittaa pallo maaliin. Nyt oli mun moka. Hieno syöttö Iparpolta, vaikka olikin täysin vahingossa. Nyt kiinni äijät, hei. Hei. Joo, sinne menee 1-0. Kimpo Roycelle suoraan, tosta Roys pistää. Ja taasko sitä tullaan? No nyt sentään Tapia ottaa. Ja heti menettää, siis. Nämä kolumbialaiset, ne on yleensä tosiaan pieniä ja todella heikkoja. Esiin toi Tapiakin just, se on joku tyylin 5'6", niin eipä sillä paljon puolusteta. No niin, nyt taas Iparpo nousee. Näytä sitä nopeutta, näytä sitä voimaa. Nyt näyttää hyvältä, kukaan ei kenenkään ei pitäisi saada kiinni. Nyt Iparpo, come on, juokse. Tästä etukulma, Iparpo! Ja ohi menee. Miten tosta voi pistää ohi? Oli mun moka, oli Iparpon moka, ihan sama. Tosta olisi pitänyt tehdä maali. Ai, nyt siellä on taas ihan vapaana Cruz. Tää puolustus, se on kyllä tää joukkueen heikoinnassa. Siis Felipe Santana, Naldo.
tai no Felipe Santana on ennen pelannut, mutta Naldo on pelaaja, josta mä en kauheasti tikkaa tässä Fifassa. Jos siellä on high medium ja muutenkin se on vähän turhankin pitkä toppariksi, koska se on niin pirun kankea, siis sillä ei pysty kääntymään, se ei pysy noiden nopeiden hyökkäjien mukana mitenkään. Okei, eka puolella takana, tiukkaa vääntöä on ollut, mulla on vähän enemmän vetoja, sit taas tuolla on pallohallinta, joten tosi tasasta vääntöä. Ihan hyvin tää tiimi on pelannut, mutta taas kerran puuttuu ne maalit. Ihmettelen, jos Ibar voi tehdä koko pelissä yhtään maalia. Meidän Ibar on sellainen pelaaja, joka käytännössä aina vaan löytää jotenkin se maalin loppujen lopuksi. Niin kuin esim. Tästä Iparbo nyt juoksee. Ei, se otti huonon touchin siitä ja siihen kusi se hyökkäys. Okei, saatiin kulma. Mä tein viime videossa 2 kulmamaalia peräti, joten tulisikohan nyt taas yksi lisää. Tästä näin Cuadrado sinne unelmakeskitystä boksiin. Siinä on paikka. Okei, aika huono tuli. Vielä taistellaan. Siitä pidä pallo kentällä. Keskitä. Siinä on tyhjä maali. Tosta on pakko tehdä. Ja kyllä vain. Sinne puskee. En ole varma, oliko se Naldo vissiin. Mä uskoisin, että toi Naldo. Katsotaan vielä kohta, kun varmistuu nimi. Ja joo, Naldo maalintekijänä 1-1 tilanne. Hyvä pusku oli. Okei, se oli tyhjä maali, ei siinä mitään hyvää ollut, mutta siis hyvin pelattu tilanne. Neuer tuli vähän ehkä tyhmästi vastaan ja päästiin sitten tyhjään maaliin siitä. Hetkonen. Mitä mun puolustus just tekee? Siis ei vaan, ei ketään reagoi mitenkään. Siitä pistää hyvä veto Pogbalta. Ei siinä mitään. Puolustus vaan jäätty, se jähmetty täysin. Antoi liikaa tilaa Pogballe. Hei, kiinni nyt. Nyt kiinni se Pogba, sitä ei saa päästä vetämään. Hyvin puolustettu, nyt vaan vastahyökkäystä. Tästä näin Hames. Sieltä menee laidalla Palomilmi ja laitakiituri. Tästä vaan syötä vaan Hamesille, ei siihen. No okei, vielä pysyy pallo. Nyt Hames, hyvä, näppärä peli. Siitä tulee Iparpo. Miksi et sä syöttänyt? Okei, pallo pysyy meillä vielä. Ei siinä mitään. Tapia keskittää. Siinä on Iparpo, mutta ei voita pääpalloa. No niin, nyt näyttää hyvältä. Tästä Iparpo vetoharhautusta. Nyt pelataan maltilla tää. Siellä menee laidalla tää Palomino. Nyt tullaan leikataan keskelle siitä. Vielä ota pallo, hyvä. Tästä näin vielä tarvii yhdestä päästä ohi, siitä veto, ja sinne menee, Palomino pistää, 6-9 shootingilla, hyvä veto oli, hyvin pelattu loppuun asti tilanne, ja tällä kertaa se tuottaa myöskin tulosta, 2-2 tilanne, no niin, nyt on hyvä paikka, tästä 3x4 keskitys, ei ollut 3x4 keskitys, mutta ihan sama, Hames puskee, 3-2 tilanne, loistavaa. Cuadrado on kyllä keskitysspesiaalisti, taas aivan loistava keskitys, suoraan Hamesin päähän, ja helppohan tostaan puskee pallo verkon perukoille. Nyt tää peli taas kulkee, jatketaan tällä, ja lisää on tulossa, nyt on Hames taas läpi, come on, tästä ne etukulma, miksi nyt vedit suoraan päin? Nyt oli huono ratkaisu, siinä olisi ollut sauma päättää tää peli lopullisesti, mutta ei maistu tällä kertaa, mutta eiköhän me vielä yksi maali tehdä, sieltä tulee Palomino jälleen, sulla on jo yksi maali alla, teepä toinen. Hyvin tää pelaa tää Palomino kyllä. Okei, nyt Kielini on liian vahva, mutta ylipäätään se yllättävänkin vakuuttavasti pelannut. Tästä Iparpo veto, sinne niin. Hyvin ottaa Neuer, mutta kulma saadaan. Näistä me ollaan usein tehty maali. Ei, nyt ei saa päästää. Ja totta kai, paitsi jo pelastaa. Mutta se on niin harmittavasti, 90 min saa pelattu, ja sieltä olisi tullut tasoitus, mutta kerrankin näin päin. Kerrankin paitsi jo auttaa meitä, siinä oli kyllä lähellä. Ja nyt on ihan viimeisiä minuuttia eletään. Nyt ei saa päästää maalia, pelataan ihan rauhassa. Ja toiko on rauhassa pelaamista suoraan pallon yli. Hain tuolla Cuadradoa, mutta ei me kyllä sinne päinkään. Nyt vaan puolustus hereillä. Tähän ei voi enää päästä maalia. Eikä päästäkään. Siihen päättyy peli. Vähän ehkä autopaikka lopettaa, mutta hyvä se. Siihen päättyy 3-2 voitto. Ja se on ihan jees tulos. Sitten on taas vuorossa perinteinen arvostelu tähdillä. 5 tähteä on maksimi. Ja nämä on aina suhteutettuna budjettiin. Ja budjetti oli nyt 100K. Eli hyökkäys ehdottomasti 4,5/5. Tykkäsin tosi paljon, ei kuitenkaan ihan täydellinen, sen takia voin antaa ihan 5/5. Tää Palomino yllätti, oli oikein hyvällä pelipäällä, Iparpo oli hyvin pelissä mukana, mutta ei nyt saanut maalia, ja Cuadrado taattua laatua, tosi hyvä pelaa suhteutettuna hintaansa. Keskikenttä on ihan 5/5, mun mielestä budjettiin suhteutettuna, Hames aivan loistava, Cuadrado samoin loistava, ja Casemiro, keskikentän tankki, katkoo kaikki syötöt, ihan mahtava pelaaja, ja puolustus, se saa kritiikkiä, se on, sanotaan 2,5/5, mä en vaan tykännyt yhtään tästä. Felipe Santana ja Naldo, ne on vähän turhankin pitkiä mun mielestä, koska ne on niin kankeita, niillä ei pysty kääntymään. Naldo on 6'6", aivan liian pitkä, ja Felipe Santana 6'4", se on siinä rajamailla, mutta kuitenkin en tykännyt. Dani Alves nousee vähän liikaa, mutta muuten ihan ok, ja tää Tapia ei ollut mikään tosiaankaan hyvä laitapakki. Topparissa mä kritisoin, että on liian pitkiä, sit taas Tapia ihan liian lyhyt, 5'8", ei toimi. Ja Fährmann maalissa, no se päästi käytännössä joka vedon, joten nyt kauheasti voi kehuakaan. Mutta annetaan vaikka 3/5 Fährmannille. Ja koko tiimi suhteutettuna budjettiin on 4/5. Ainoa hikkokohta on toi puolustus mun mielestä. Tätäkin saa helposti parannettua kuitenkin. Eli vaikka David Luiz, Thiago Silva ja Trapp tai joku ranskaliigan maalivahti vaan.
niin saa kaikki full chemin silti ja huomattavasti parempi tiimi. Joka tapauksessa, jos piditte videosta, niin tykätkää ihmeessä. Muistakaa ehdotella ensi jaksoon tiimejä. Budjettihan olisi siis maksimissaan 500k, eikä muita rajoituksia. Pistäkää kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Käykää seuraavassa mua Instagramissa ja Twitterissä. Löytyy samoin kuin tämän kanavan ja löytyy myös linkit tuolta alhaalta. Ei siinä, mutta sen videoon se on moro.